Moikka! Kokataan parsakaaleja japanilaiseen tyyliin. Eli sä tarvit kulhon ja sit pakastetta ja tuore parsakaali. Mä käytin tällä kertaa pakastetta. Sitten laitetaan se kelmuun tai kannen alle. Ja 600-650 wattissa. Jos oli pakastetta, niin 2 minuuttia, ja jos oli tuoretta, niin minuutti. Sitten tarkistetaan, ja jos se parsakaali on pehmeätä, niin sitten se on valmista. Elikkäs näin, ja sitten leikataan vähän valkosipulia. Jep, ja sitten pannulle vähän voita, ei öljyä. Mä laitin vahingossa öljyä, ja sitten lisätään valkosipulit. Mä laitin itse 2 valkosipulin kynttä. Ja tässä menee nyt se voi, kun mä unohdin sen. Eli ei öljyä. Jos valkosipulit tummuu, niin vähän voi alemmas laittaa aste. Sitten parsakaalit noin. Ja seuraavaksi sekoitetaan. Sitten noin 1 teelusi soijakastiketta. Mulla meni ehkä vähän enemmän, mutta jonkun sen verran. Sitten sekoitetaan taas. Ja jonkun minuutin, ehkä about minuutin kuluttua, 2 minuutin kuluttua valmista. Ja sitten voi laittaa lautaselle. Mulla lensi kastikkeetkin lautaselle. Voi laittaa ilman kastikkeetkin, ei haittaa, ihan kummin vaan. Noin, ja sitten vielä vähän pippuria päälle. Ja tässä olisi nyt herkullinen parsakaali japanilaisittain.